Terve taas. Oli pakko painaa vielä yksi video tänään eetteriin. Sattui nimittäin niin, että vasemmistolainen fake news -toimittaja usutti trolliarmeijansa mun kimppuun, laskutaidottoman trolliarmeijan, kun mä kehtasin arvostella jossain vaiheessa tuossa THL:n arvioita, jotka on mennyt aika vihkoon tammikuusta lähtien. Tässä ei nyt kyse mistään jälkiviisaudesta, vaan mistään sellaista, vaan siitä, että kun kaikki, jotka ymmärtää jotain datasta ja laskutaidosta, on nähnyt pitkään jo, että miten tästä tulee reagoida. Nyt Suomi on viimeinkin reagoinut. Vähän myöhässä, mutta hyvä, että on reagoitu. Tässä on niin merkillistä tämä niin fake newsien levittäminen. Mä en halua sanoa kyseisen toimittajan nimeä, mutta tämä on niin käsittämätöntä, että tätä omaa ideologiaa nyt työnnetään tuonne oikeassa tämmöisessä tilanteessa, missä ainoastaan faktat puhuu. Ja onneksi osalla päättäjistä on ollut siis datan tarjoamat numerot hallussa ja vihdoin ymmärrettiin reagoida, että kun vasemmistolainen toimittaja yrittää vääristellä mun sanomaa ja lähettää trollilaamaa kimppuun, niin se ei ole ainoastaan väärin, mutta se on myös vaarallista. Et ainakin itse tässä pyrkii koko ajan jakamaan pelkkää faktaa, jotta me kaikki ymmärtäisi, kuinka järkyttävässä tilanteessa me ollaan tällä hetkellä. Mutta tämä samainen toimittaja, niin se ehdotti muun muassa, muistaakseni Helsinki Gardenia uutta pytinkiä, niin jonnekin pellon keskelle, ettei se Töölön kaunis parkkipaikka menisi pihalle, mutta se siitä. Laskutaidottomien kanssa on aika mahdotonta vääntää mistään, että vaikka kuinka yrittäisi tukeutua vaan faktoihin, niin se ei mene jakelu, jos laskutaito puuttuu. Mutta se, että tässä ei saisi kukaan tällä hetkellä kritisoida viranomaisia, niin se on täysin umpihullu ajatus, että me uskotaisiin vain yhteen totuuteen, kun tässä on moni matemaatikko, tiedemies ja muuta, niin on ollut aika eri linjoilla ja jopa keskenänsä. Ja tässä niin kuin ainakin itse yrittää vaan katsoa sitä mahdollisimman pinkovaa dataa ja niitä lukuja, miten toi maailmalla tuo virus on kehittynyt. Hallitus reagoi viimein ja siinä on kiitoksen paikka etenkin pääministerille. Pääministerin ulostulot on ollut kaikki jäsenelty ja hän on näyttänyt tietyllä tavalla, Sanna Marin on ottanut mun mielestä takataskuunsa kaikki muut ministerit ja tällä hetkellä johtaa edestä joukkoja vakuuttavasti. Sama ei voi sanoa ihan kaikista muista, mutta paikka on kova. Iltalehden tietojen mukaan, mä en yleensä siteraa iltapäivälehtiä hirveästi, mutta nyt on paikka, koska oli niin erinomaisesti kirjoittu juttu, käykää lukemassa. Toimittajat Lauri Nurmi ja Juha Ristamäki kirjoitti ensiluokkaisen jutun faktoilla suoraan sisäpiiristä. Niin iltalehden tietojen mukaan tämä hallituksen reagointi on ennen kaikkea kiitos presidentti Sauli Niinistölle ja oppositiopuolelle, jotka sai jyrättyä tämän nopean reagoinnin läpi. Se ei olisi välttämättä tapahtunut ilman heitä. Mutta edelleen mä penaan laskutaitoja ja datan ymmärrystä. Tuolla esimerkiksi Twitterissä niin meidän johtavat vedonlyöntianalyytikot sun muut, meidän maan parhaat matemaattiset osaajat, on ymmärtänyt tämän tilanteen jo kauan aikaa sitten, ja he on koko ajan puhunut vaan perustuen dataan, numeroihin ja faktoihin. Laskutaito ja data, mä oon sanonut sen jo monta kertaa, mutta kun viiden ministerin lehdistöinfoon tuodaan 4 mikrofonia, niin jossain on pirun vaarallinen valuvika. Tässä alkaa niin kuin väkisin tuntua, että aika moni aikuinenkin on kotikoulun tarpeessa. Ja tämä ei nyt edelleenkään, tämä ei ole se typerää jälkiviisaat. Edelleenkin mä yritän saada täällä kaikki ymmärtämään tilanteen vakavuuden ja reagoimaan näiden suositusten mukaisesti. Ne suositukset ei ole enää kauan nimittäin suosituksia, niistä tulee kohta määräyksiä, koska tyhmyys on maailman vaarallisin pandemia. Näin se vaan on. Ja edelleen mä luotan Suomen terveysviranomaisiin, eikö niin? Ei mulla ole muuta vaihtoehtoa. Jos me mennään nyt vähän tästä sitten, niin kuin, mitä tuolla tapahtuu reagointia, niin lopuksi urheiluun, niin maailmanmestarisuunnistaja Minna Kauppi sanoi tosi hyvin Twitterissä, että käytiin äsken pyörälenkillä ja kaupassa Minin kanssa. Suurimmassa osassa liikkeen näkyy yli 70-vuotiaita. Tässä me ollaan kotihoidossa luukut ovilla ja suojellaan heitä. Niin. Jannika B. Videoartisti komppasi siihen, että no juuri tämän saman asian huomasin kahvilan kassalla, kun kävin tukipullat ostamassa. Kahvilla istui pelkästään plus 70-vuotiaita. Ovat ihan pähkinöitä, kun saavat olla omassa rauhassa. Niin meillä ei mennyt jakelu vielä tämä tilanne. Muutamia muita uutisia sitten, niin Euroviisut on peruttu, kiitos siitä. Lätkän MM-kisat on peruttu, siitä ei niin paljon kiitoksia, mutta se on pakko. Euroviisus, mä en ymmärrä sitä, että miksei sitä voitu tehdä vaikka videoiden muodossa, siis musiikkivideoiden muodossa. Äänestys olisi ollut hyvin helppoa. Ilmeisesti tämmöistä ei ole mietitty, mutta sitten urheilusta tulee koko ajan. Koko ajan tulee huonoja uutisia. Urheilu on tässä niin kuin todella suurella kärsijänä monen muun joukossa, mutta urheilu tietenkin näkyy tosi paljon otsikoissa. SM-liigasta tulee huolestuvia uutisia. Pelikans aloitti YT-neuvottelut. Nyt Rauman Lukko, siis yksi vakavaraisimmista
liigaseuroista aloittaa myöskin yt-neuvottelut. Näitä tulee koko ajan, ihan koko ajan, ja tämä on tosi, tekee pahaa, että se mitään muuta kuin auta, kun itse miettii sitä, että miten me keksitään uusi malli seuralle hankkia rahaa, ja kun meillä ei yksinkertaisesti, meillä ei ole varaa menettää näitä urheiluseuroja, eikä etenkään kasvattaa seuroja. Mutta updatetaan taas seuraavassa videossa lisää tilanteesta. Loppuun ehkä pieni kevennys Seppo Rädyltä. Seppo Räty ei nimittäin ymmärrä vessapaperin hamstaramista, koska hänen ymmärryksen mukaan niin korona vaikuttaa enemmänkin yläpäähän kuin alapäähän. Yritetään pitää huumoria mukana, mutta ymmärretään oikeasti tilanteen vakavuus pikkuhiljaa.